Kuka teet palkkas tähän? Se ei kuulu sun maailmankuvaa, mutta rakkaus ei ole mikään bisnes. Onpa kuumaa joku NHL:stä haaveileva, proteiinirahkaa mussuttava mammanpoika. Kyllä se osaa ajatella syvällisesti. Joillekin toi hääjuttu voi olla ihan oikeasti niin tärkeäkin asia. Meidän pitäisi vaan tässä pelastaa länsimainen yhteiskunta perikadolta. Scandinavian Geisha School. Tämä on vielä hirveämpää paskaa, mitä mä kuvittelin. Aletaan levittää sanaa. Toi ei ole mikään Fight Club. Tästäks tää alkaa? Et me ei enää jaeta kaikkea keskenämme. Luuletko sä olevasi ensimmäinen pikkupissis, joka kuvittelee voivansa sabotoida menestyvän pelaajan uran? Sä oot niin vitun tekopyhä. Olisiko pikkuhiljaa aika luopua noista lapsellisista fantasioista? Ei, vaan on aika lopettaa teeskentely. Usko johonkin aitoon.